Okei, okay, P-break. Jos tulee semmonen, se jakso vaihtuu. Sisään tuli pimeää. Pari pitkää minuuttia me vain istuttiin pimeydessä. Kukaan ei uskaltanut puhua, etteivät Jean Bisonin miehet olisi huomanneet meitä. Mä otan kiinni tässä koko ajan. Aika tuntui pysähtyneen ja sitten se tuntui. Meidät nostettiin Arpeggion ilmalaivaan. Se oli niin outoa. Kaikki saaliimme oli varastettu meiltä. Clockworkin osat olivat mennyttä. Katsoessamme akun sisusta, me kaikki tunnettiin se. Epäonnistuminen. Mä halusin jo toimintaa. Mitä tahansa. Bentley yritti saada tilanteeseen jotain järkeä suunnitelmillaan, mutta Murray otti sen pahiten. Hän vain istui murjottamassa, kun vaunu katosi horisonttiin. Se oli Murrayn elämä. Tiesin, että meidän piti keksiä keino hyvittää se hänelle. Vaunu. Siellä me oltiin, matkalla itään Atlantin yli, jättimäisessä ilmalinnoituksessa. Vaikka aikaa oli vähän, me painettiin mieleen kaikki isännästämme, Arpeggiosta. Opiskellessaan korkeatasoisessa sisäoppilaitoksessa, nuori Arpeggio pärjäsi kaikissa aineissa, mutta hän oli fysiikaltaan muita heikompi. Hänen siipensä olivat lyhyytensä vuoksi kelvottomia lentämiseen. Vihaisena heikolle keholleen, hän keskitti voimakkaan mielensä etsimään lääkettä italialaisten renessanssimestarien töistä. Heidän muistiinpanonsa antoivat ponnahduslaudan tälle nuorelle nerolle. Ja ennen pitkää Claw Gang palkkasi hänet keksijäkseen. Hänen taitojaan käytettiin Clockworkin osien valjastamiseen rikolliseen käyttöön. Let's do this! Ja nyt tällä nerolla on hallussaan kaikki osat. On vain ajan kysymys ennen kuin hän laittaa ne takaisin yhteen. Ja silloin, no, mä en anna sen tapahtua. Me ollaan samaa aikaa tässä episodissa. Jep. Ne on tossa ihan me vieressä. Miks se täällä jos... Onks mä nyt ihan väärässä? Ah. Onne. Tosi huono tuhlamaa aikaa. Mä oon tosi nopea. Hyvä. Pitää tietää, kuinka pian he herättävät Clockworkin henkiin. Rauhoitu. Mä hoidan tän homman. Mennä tänne ylös ottaa se kuva. Vai? Niin sun pitää mennä sinne ilmalaivaan. Hyppääkspä tästä sinne? Joo. Ymmärrän, nappi on kyllä kirottu. Joku päivän pelaa Sly 2 läpi. Pleikkari 2. Sunday. Ja sitten ympyränä päin onkin ystävä, eikä vihollinen.
että he kokoavat Clockwerkin noin nopeasti. Joo. Rauhoitu, Bentley. Se voi olla kasassa, mutta se ei näytä olevan, tiedäthän, elossa. Pysytään vielä suunnitelmassa. Otanko ne tiedustelukuvat? Totta! Tiekkarifotot, eli tiedustelukuvat. Missä Clockwerkin muna? En tiiä, Sveiski. Missä se on? Voitko kertoa? Can't find. Taidettiin nettiin niitä joskus jossain pelikerralla. Kommon älvi seurata sitä. Magneettikiihdyttimet näköjään pitävät Clockwerkin osia yhdessä. Hei, onks mun se hiljainen siivous käytössä? On se automaattisesti. Joo. Voinko me tehdä näille hiljaisen siivouksen vaikka useiksi tehtävä? Jos et voi tehdä hiljaisen siivouksen niin vielä. Niin, mietin kanssa. Miks ne munat ollut täällä takana? Näitä etittiin joskus. Sisältö vaikuttaa radioaktiiviselta. Kannattaa varoa! Mihin mä tästä lennän? Pitääks Clockwerkista ottaa edestä? Tämmönen kuva. Ei. Clockwerk näyttää ihan kuolleelta. Me voidaan vielä onnistua. Ihan kuolleelta. Se näyttää siltä, että sitä ei ikinä edes käynnistetty. Mä kuulen ääniä laivan etuosasta. Onkohan se Arpeggio? Arpeggio. Niila. Niila 22. Tuolla hän. Ja se kattoo, se näkee mut, tai siis se ei näe mua, mut me nähdään sen. Ongelmiemme aiheuttaja. Niila kaunis, mutta petturi. Never trust criminals. Mun ei tarvi kattoa kuvia, että mä tajuun, mitä on tekeillä. Selvästi Niila ja Arpeggio ovat suunnitelleet Clockwerkin kokoamisen yhdessä. Mm-hmm. Ja he ovat vaarallisen lähellä onnistumista. Bentley, mä tiedän, että pyydän paljon, nyt mutta kaikki arteet. Sit pullot. Taisi tehtiin ne kyllä ihan hyvin tässä. Mitä vaan Clockwerkin kokoamisen estämiseksi? No, nuo magneettikiihdyttimet pitävät osia yhdessä. Jos sä käännät polariteetin, Clockwerkin pitää... Polarjuusto mainittu. Polariteetti. Onkohan tuolla polarjuustoa tuossa sen laseissa, vai onks noin nyt kulmakarvat? Käännä avaimet neljältä partiovalta vartijalta päästäksesi sinne. Sitten sun pitää kääntää... Kommon Niila ja Arpeggio äällä. Sen kierroksen huipulla. Mä hoidan sen. Kääntö hommina, gotcha, gotcha, man. Mikä tää valokeila tässä on nyt, mikä näkyy? Se on tän valo. Tän alle ei voi mennä, okay. Nukkuuks toi? Tää tulee kusemaan ihan massiivisesti. Mm-hmm.
Arpeggio täällä. Jos hankkisit linnun nyt jonkun papukaijan, niin antaisitko nimeksi Arpeggio? Onks vika avain tuolla kaverilla tuolla? Vetääks se tässä vaan tämmösen ukemin? Piila, jep. Mäkin, siis on ollut vaan showta kaikki sählääminen. Nyt tämmöset menee ihan hyvin. Nyt kun mä keskityn oikeesti, loppuu se esittäminen. Huumor, huiskailu. Miks mun nyt mennä noiden päälle vai? Sitäks tää nyt haluu? Vai? Mä yritän kerätä kaikki noi power-upit ennen kuin... Ennen kuin mä läpäsen, joo. Matteita nuosta, kun se on niin kallis. Mä järjestyksessä on ostellut noita power-rappeja. Matte vaan pihistelee. Mä oon ostanut kaikki melkein. Mä en nyt yhtään siinä. Matte on oikeesti aika huono pelaa tätä videopeliä, niin kuin Eetukin. Eetu näytet ykkösluokkalaiset, jep. Liikenteessä. Mulla on tää tämmönen lippis, mikä on niillä oli. Ei oo, voi olla. Haa. Se silti antaa mun onkin. Erikoinen veto. Joo, keltanokka liikenteessä liippis. Sitä mä olin hakemassa. Meillä ei kyllä ollut sellaista mun lapsuudessa. Se on sen jälkeen tullut. Ei oltu keltanokkiin liikenteessä. Oltiin epiknokkiin. Eli tosi hyvin. No niin. Let's go. Polaarisuuskäänne. Polaarijuustokäänne. MP Matte Polarjuusto. Ei me. Halloumi ennen Polari. Halloumi on ihan vitun alinta paskaa. Ei, et sä voi sanoa noin rumasti. Alinta jätettä. Et sä voi sanoa noin rumasti. Serjätettä. Mitä tapahtuu? Magneettien lavat ovat kääntyneet. Mutta... Mitä tapahtuu? Jukra. Ihan perseestä. Sehän lukitse Clockwerkin osat paikoilleen. Erinomaista. Me vaan autettiin. En mä menen roskiin, kun se Halloumi menee sinne. Hello, Niila. Tietenkin sä olit tämän takana. Totta kai. Herra Cooper, epäilemättä uskoit, että napojen kääntäminen hajottaisi linnun, mutta sillä oli... Onko syyttää Bentleyta tosta napojen kääntöhommasta? Olen kiitollinen, kun se on... Komo näillä Bentsu Benar. Arjusta on hyvä.
mutta tiedätkö, että mikä on parempi? Koska et osaa lentää. Ei ole. Säälittävää. Sinihomen juusta. Sitä minä etsin. Arjosta on parempaa kuin sinihomen juusta. Klockwerkin jäsenet olivat liian lyhytnäköisiä. Ollu. Olivat tyytyväisiä, kun Klockwerkin osat auttoivat triviaaleissa asioissa. Mutta en minä. Minä näin, mitä ne olivat oikeasti. Ikuisen elämän avaimia. Eli mitä? Forever Life Keys. Laitoit laittamaan mut osien jäljille ja odotit. Valkohomen juusto on parempi kuin sinihomen. Ai joo. Meillä oli joulupöydässä valkohomen juusto. Ihan perkeleen hyvä. Ei kyllä. Saat sen kuulostamaan helpolta kuin. Sitten syötte tommosia juustoja, jotka on home. Sinihomen juusto on eri asia. Siinä on sininen väri, se on vähän niinku piirretty juusto. Eli vähän niinku feikisti homessa, eli ei oikeesti homessa. Eli se on parempi. Ymmärtän yhtään, mitä sä sanoit, mutta make sense. Oi joo. Ne, jotka ymmärsivät tietää, mistä mä puhun. Nyt YouTubessa ne, jotka katsoo, niin painaa kaksi kertaa nuolella taaksepäin ja katsoo. Kuuntelee 100 kertaa uudestaan. Osien ja piuhojen kytkeminen oli lasten leikkiä verrattuna siihen mahdottoman vihan määrään. Herra jestas, tää on pitkä puheenvuoro tässä. Voi naivi poika! Naivi poika! Uuttera mieleni on löytänyt keinon. Uutters mind. Uuttera mieli. Voi todistaa, että mausteet tekevät sekä vihaiseksi että helposti hypnotisoivaksi. Greiviter, suuri hypnotisti, keksi tavan ohjata ihmisiä vilkkuvilla valoilla. Loin tämän laivan suureksi tarkkojen valosarjojen lähettäjäksi. Jep, suumies. Sitä nauraskeltiin tossa. Munat oli kateissa silloin joskus. Yli ekalla pelauskerralla mä etin niitä vuosia. Revontulet. Olet Revos. Revontuli energiaa, että voit hypnotisoida kaikki ilmalaivan alla. Oh. Hypnotisoida kaikki, jotka ovat syöneet laittomasti maustettua ruokaa. Kiitos Dimitrin. Hän sai yökerhon kautta kaikki syömään maustetta. Sä menet Pariisiin vapauttamaan hypnoottisen vihan. Tuo tuli vaan tällainen snapis. Oho, keneltäs tommonen tuli? En tiiä. Ei voi näyttää. Wow, se Matti? Hetkonen. Kenes snappikaveri Matti on? Mitä tää on? Miksi sitä näy sen nimeä? Ei voi näyttää liveä. Miksi ei siinä näy sitä sen nimeä? Hetkonen! I love your vibe. Interpolin ja Karmeliitta. Mikä nimi on? Ah, toi joku. Joku. Mitä oikeesti? Oon sitä nähnyt. Nyt oli aika pahat sieltä, mitä Matti sai. Mä estän tän. Tuo oli aika paha. Tommosia lähetellä. Siellä oli legit joku, no. Siellä oli kaksi vai kolme videoklippi oli aika kyseenalaista. Se taisi siis olla semmonen bottitili. Joo, siis joku bottitili. Et sä tavallaan kiinnostut siitä, sit se mainosti jotain paskaa siellä. Tai mä oon itse subannut, en tiedä. Siellä on maksettu privasnapisti jollekin. Aikuisviide. Tähdelle. Oli se, kyllä se vaikutti vähän botilta. Ei voi näyttää livessä tollaista settiä. Matella, onko sulla sit julkinen snapke, että sitä voi laittaa vaan? Joo. Miila kiinnitti itsensä Klockwerkkiin ja yhdistelmästä syntyi Klocklaa. Mulla tulee snapista ilmoituksia, että jos joku lisää mut kaveriksi, ja sit mä voin hylkää tai niinku hyväksyä sen. Mä en saa niitä ilmoituksia tuossa päältä. Se on kiva, kun mulla tulee niitä päivittäin ja satoja. Sitä random pidee jotain bottitilejä. Jos se tapahtuu, mikään ei pysäytä Klocklaata. Kiitos veden juonnista. Mutta toivo elää yhä. Uudessa muodossaan hänen pitää imeä paljon energiaa laivan moottoreista. Toi on kyllä paha mun. Jos me sammutetaan moottorit, hänen pitäisi mistä sille striikit tuli? Mitä mä vastaan sille? Striikit. Mitä mä vastaan sille chatti? Siis sieltä tuli sellaisia. Jos me tehdään täydellistä yhteistyötä. Nais oletetulta sellaisia kyseenalaisia videoita ja kuvia. Hyvin kyseenalaisia. Mutta ne olivat vain lämmittelyä sille, mitä me koemme tänään. Laitan GM Strix. Mits. Mitä mä laitan? Et sä just blokannu sen, oliks se? Et sä en mä blokannu sitä vielä. Sä sanoin. Nyt saat en. Mä laitan vaan. Millie Miller. Millie Miller. Kuulostaa kyllä aika aikuisviiden nimeltä. Mä otan tästä. Ota Slaista. Mä otan Slaista kuva. Mitä
Nyt ATM. Tää on nyt peilikuva, mutta... Nyt lähtee. Tämä konehuone on lukittu tarkoin. Koska me ei päästä sisään, meidän pitää tuhota se ulkopuolelta. Matti oli niin top alfa tossa Pirran ajan kanssa, että alkoi tulee tommoset naisoletitutkin lähestyy. Olemaan niin, että ilmalaivassa on jo saatavilla räjähteitä. Mä pidän chattiteet ajan tasalla, jos sieltä tulee kunnostaa. Kuulostaa helpolta. Mitä et kerro? Toivottavasti vastaa. Mikä se vastaa? Vois reffeille vii. Kyllä jos se vastaa mulle vielä, niin kyllä sitten reffeille kysyy. Oli vähän liian hyvän näköinen sulle ehkä. Kiitos! Se oli semmonen, mitä näkee vaan leffois. Ei voi kukaan saada sellaista. Joo. Sorimat. Niin vieks mä tän tonne? Ikävää. Eetu vaan niinku nolas mut. En. Tai siis se oli semmonen oli tyyppi, jota kukaan ei saa. Eetu on kade. Jep, ei tuu tommosi. Kruntsia pitäis tarjota sille totta. Tuota silleen maistuuks grunts. Ota nyt, et se vastaa tuon muilta. Entäks toi äsken ympäri vai miksi se ammuu? Joo, ei ihan mun tyyppi. Okei. Se kääntyy. Mä vedän silleen nyt hiljaa se silent cleaningin tohon noin, niin mä pääsen tästä. Silent cleaning. Jep. Aivan. Vastasko? Ei vastannut. Ash. Keskisuuri hammaspaikka. Eikö Matti pysy enää Lauren kanssa? Joo, me ollaan Lauren kanssa erot. Vilho, mä laitoin striimin päälle sen jälkeen, kun se video tuli, niin en ole vielä sattu näistä syystä ehtinyt tsekkaamaan. Meillä tuli samaan aikaan videot. Joo, sori siitä. Miksi mä tuon rampin ylös tän kanssa? Yhemmet, nyt oli liian lähellä. Tästä muodostui Tinder Live. Ei oo Tinder Live, kun on Snappi. Tuli vaan Snapissa viesti. Häh? Ymmärrätkö mä tämän tehtävän taas ihan väärin? Siis, eikö mä taaskaan kuunnellut ohjeita? Sun pitää mennä pitäis niiden... Pitäis ensin mennä niihin... Häh? Mitä sä... Sun pitää mennä sinne tynnyriin, että sun pitää kerätä ne kaikki. Pitääks kolme. Kerätä, kun mä oon tynnyrissä? Joo. Jos sä hyppäät pois sieltä, se tynnyri räjähtää. Pitääks mun olla sen tynnyrin sisällä, kun mä kerään ne? Kyllä. Ne on niinku magneetteja ne, jotka power-rappaa sitä. Ne vaan kiinnittyy sinua. No niin, mä mietinkin. Tehtävä on tuo ei tullu. Joo. Tai siis mä vaan oletin, kun aikaisemminkin oli noita räjähdys. Pitäis mä pääsin tonne ylös. Sun pitää mennä... Joo, sinne. Sitten tohon droppaat. Paroitte tosun niihin lasereihin. Tai niihin valoihin. Joo, okei, onneksi oli checkpoint. Tässä on tehty tämmönen oikein. Voi muuten räjäyttää mut varmaan. Joo, juuri näin slovi. Jep. Oho. Hop. Aivan matalalla. Joo, olin sen tiellä. Se kävi just se, mistä Slovi R6 sanoi chatissa samalla sekunnin. Tehtävää ei lueta. Tehtävän on toi lueta. Kun mennään ja sit ihmetellään. Ja sit ihmetellään, miksei sitä saada sitä speedrunia. Tudu.
Ehkä mä venaan, että se kaveri käy ja sitten kääntyy tosiaan. Mä en kävellä sitten pois. On muuten hitain kundi. En tiedä mitä kattelee. Kunhan kattelee. Matelta uusi video huomenna. Olen rakastunut. Kyllä, tulossa pian. Se ei vastannut mulle. Toi valokeila hävisi taas tosta. Joku kysyi multa Snapissa, ooks aito? Mitä me tälle vastaamme? Et vastaa mitään. Ota se vaan gna. Gn. Mun silmiin hävisi se valokeila. Mun silmiin hävisi. Mä oon kyllä kovii vartsaamaan. Kato, ei näy enää valokeilaa. Voiks mennä? Haha, vitsi. Riittääks, että mä käyn tässä vieressä? Aivan, näkyy. Selvä. Mites tuonne ylös? Sun pitää semmosen, missä on just tommonen tulisija, niin sen takana on semmonen ponnahdus tai semmonen, millä pääsee ylös. Onks se siellä sen alla? Me oikealle. Siinä. Aa joo, siihen tommonen. Sun pitää tosta just siitä. Se taisi kuulla. Joo, no on kyllä vainoharhasi. Niille varmaan nyt sanotte, että nyt oikeesti, jos ette hoida tätä hommaa, niin tulee fudut. Tää vetää varmaan ihan just 180. Okei, sit kun mä käyn hakemaan ton, niin eihän tää on vielä siinä. Älä tuu tän. Nyt kun dynamiittitynnyri on ladattu, on aika jysäyttää tuo moottori. Mikä moottori? Missä? Ton. Miten mä ton pääsen? Tätä samaa reittiä vai tiputtauduks? Sun pitää mennä sitä turbiiniin pitkin. Ai tätä? Oota. Tätä pitkin. Joo, mut toiselta puolelta. Oh fuck. Oh no. Oh no. Kiitti Helmi. Ei mene niin huonosti kuin vois mennä. Jos oma PB rikotaan, joka ei ollut kovin vaikeeta kyllä. Ei, vartijat ei kuule tätä. Onko nyt hyvä hetki mennä tohon? Oh. Tänkin voi sit muuten ryssiä. Kattokaa vaan. Häviän tämän. Tuo kaveri kattelee ihan just varmaan tähän, kun mä tulin sit. Minne tänne? Tonne. Onks tää, miks mä ton pompun kautta? Joo. Toi vetää ihan just 180. Sit hyppään pois kyydistä, right? Joo. Ei oo panssarikenraali valitettavasti Sly 5 näillä näkymin tulos. Jos se tulis, niin mä uskoisin, että fanit antais vielä vähän niinku yhden mahdollisuuden. Niin. Mut jos se menee päin vittuun, niin sit se on niinku... Se... Niin. No joo, kyllä se mahdollisuus on toisaalta mennyt jo.
se olisi joko Hot Mess, eli ihan Persestä. Semmonen tehtiin nyt, koska tätä nyt on pyydetty. Tai sit se olisi oikeesti hyvä. Together work, ja yeah, let's go Bentley. Vie partiolta konehuoneen avaimet, kun sä saat oven. Taas viedään viimeiset avaimet ehkä. Selvä, mene paikoillesi. Mä kevennän näiden vartijoiden taakkaa alta aika yksikön. Loppu on lähellä, kaverit. Loppu on lähellä. Ai okei, se ei ota siitä kiinni. Pitäisikö jo luottaa? Uskon siihen, että se ei ota siitä. Okei, antaa olla. Ei sitten. Mä yritin kikkailla, yritin vetää coolisti ja smoothisti, mutta ei vedetä coolisti ja smoothisti. Räpp! Se räppäri. Jep. Tuota vähän riimiä. En osa. En oikeesti ollutkaan räppäri, valehtelin. Kuollaas kerran nyt nopsaa. Taas uusiksi. Momentumi. Tähän on vaan melkein parempi välillä kuolla, niin saa tämmösen paremman spawnin. Toi turbiini ei antanutkaan tuota mennä siitä. Mitenhän se sattui tolleen menemään. Jotenkin yllätti mut ihan täysin. Joo, mene vaan sinne oikealle. Ei voi olla totta. Miten se näki mut? Kyllä darra. Tai on niinku, se on Alpha King, mut sit se ei niinku pärjää näitä perus pikkupullia siin vastaan tyyli ikinä. Joka on ihan beyond me. Ja mitä hiding spotti? Thank you. No. Tietenkin sieltä löytyy yksi kaveri. Tätä vaan garku. Kiitos koleista. Niitä ei kyllä tarvita enää. Tuolla on yksi.
Tääkin on yhtä seikkailu edes takas tää kenttä, kun mä oikein tiedän miten täältä pääsee mihinkin. Missä asti se on tuolla jossain hevon kuussa? Hornas of Tuuttis. Seinän läpi. Yksi vielä, joka on jossain, missä mä jo tyyliin kävin. Like a boss. Katsokaa tätä. Like a boss. Kiitti, Teijo. Mä odotan konehuoneen ovella. Konehuoneen sijainti on mulle mysteeri. Hello San Francisco, what up? Miten menee? Jos me ollaan mennyt 10 tuntia 9 min. Ympyrä ei tarrannut siihen. Mä olin ahne. Mä menin... Se hemmetin ympyrä, kun se ei tarraa, niin se ei tarraa. Kenelle mä nyt jäin kiinni? Kenen radari? Ootellaan nyt! Penelope best. Paitsi... Penelope hahmo oli pilalla siinä nelosessa. Se oli ihan jotenkin eri. Se oli etäinen ja kylmä. En tykännyt. Penelope oli mun crush. Oliko? Joo, Penelope ja 5x5. Celebrity crush. Joo, celebrity crush. Okei, Bentley, nähdään. Pentsu Penair. Kyllä vähän petti, kun se oli Red Barons. Mutta... Hei, Bentley! Mä katon näitä... piirustuksia. Ja musta sun pitää tuhota kaikki lamput tuolipystyllä, että pääset ylemmäksi. Käveli vaan suoraan tonne ja sit tässä kävi viimeiskin näin, koska... Koska tota hyvin toi... Murray selitti noin ohjeet. Ei ehdi kuuntelemaan, kun on kiire. Alkaks tää... Räjähtääks tää kokonaan, jos mä teen väärät? Ei lähetä siis soitellen sotaan. Mä pyydän. Ei. Calling to war. Mä... Ohi. Ohihan ne menee. Kiitos. Silver Aime. Mä oon tosi huono ohjaimella tähtäämään. Sen takia mä en pelaa esimerkiksi ammuskelupelejä juurikaan konsoli. Kodi ja sun muita. Mulla ei vaan mee jakelu. Ei mee. Ei mene. Mä odens kiekko. Au. Ei osu. Vielä näistä.
Vielä yksi. Okei, sä olet valmis jatkamaan toiseen kerrokseen. Hyvä kuulla, Dumme Tikkari. En tiedä vastasinko sulle, mutta mä oon yrittänyt lukea kaikki kommentit ja vastailla parhaani mukaan. Jos mä luen tätä oikein, sun pitää tuota noin sähkökaapit päästäksesi ohjaushuoneeseen. Ja kun ovi aukeaa, sä voit sulkea tämän moottorin lopullisesti. Tarviiks nää usein? Kiitos, Emil. Tattis. Kerran vaan. Hätäkytkäri. Lego! Lumilla on bio, mä yritän parhaani. On yksi moottori vähemmän antamassa virtaa. Tuntispa sormet. Sä oot ihan loppusuoralla. Alkaa ole joo. Miks tää tässä tää mesta? Eikö ollutkin? Joo. Se ei tule pelaa läpi. Mä kokeilin sitä, mutta se ei ollutkaan niin hyvä kädessä kuin mä oletin. Ja sit mä otin tän. Ettei sit voi syyttää sitä ohjelta. Jos ja kun kaikki menee myönkään, niin voi jo mennäkin. Benefit of the doubt. Ja niin edelleen. Pääsiköhän tosta pääsis kyllä suoraan ton. Turhaan mä käytän tätä. No mennään tälle. Plus mä en halun liata sitä ohjaanta, jos mä myyn sen. Aika moni on kysellyt siitä ohjaimesta ja sit plekkari nelosesta, että ehkä mä ne myyn sitten sellaisena asettina. Katsotaan Slaita co-oppina. Slai kolmosessa on co-op-mahdollisuus tehdä niitä tehtäviä. Kakkosessa ei ole. Väärä, turha kierros täältä. Hyvä yötä. Ehdottomasti kissanmaito uudestaan pelataan ensi vuonna toi Beyond Two Souls. Se on mulla pelauslistalla. Tarina peleistä, mikä pelataan uudestaan, se oli niin hyvä. Tuo on yksi niistä sammutettavista moottoreista. En aio valehdella, Murray. Tämä keikka tulee vaatimaan meidän molempien taitoja. Mun taitoja? Okei, Bentley, jos sä niin sanot. Ensin mä hakkeroin meille pääsyn konehuoneeseen. Sitten Murray, sä meet suoraan sisään ja hoidat homman lihaksillasi. Murray on valmis liikkumaan. Murray on valmis liikkumaan, noni. Miksi mä painan tätä? Miten mä pääsen turvallisesti alas? Tästä ja tuolta sinne. Hackerointia, one more time, viimeiset hackeroinnit. Yhtäkkiä näitä vartsareita, jotka tällä reitillä oli tossa pari. Tyhmä, että sä voit tehdä näin. Ihan kiva. Joo, Beyond Two Souls on ihan loistava. Siitä on tosi pitkä aika, kun mä oon sitä pelannut. Se onko se ihan sikavanha peli? Oh, se tarinapeli. Siinä on se... se näyttelijä, joka...
just korjaa sukupuolensa. Sen nimi oli ennen Ellen Page, pahoittelut Dead Namein käytöstä, koska mä en muista, mikä hänen Elli ottaisi olla itse asiassa hänen nimensä näkyy. Hän on myös Last of Usissa. Mun mielestä naamana siinä pelissä, eikö se ole? Onko ihan väärässä chatissa? Elliot Page on hänen nimensä nykyään. Se oli ennen Ellen. Mulla on se tyyli se peli CD-nä. Juu. Se on tosi kova. Siinä on tosi kaunis tarina. Samalta tekijältä kuin Heavy Rain ja Detroit Become Human. Huikea peli. Ai niin, Bentley ei osaa mennä tikapuita, koska miksi kilpparit ei osaisi mennä? Olen älykkäin koko tässä pelissä, mutta en osaa mennä tikapuita. Hetkinen, vieläkö ylöspäin? I don't know how. How do I get up? Tää on mulle tässä levelissä hankaluus. Miten mä pääsen tonne ylös? Pitääks mun edes mennä? Pitää. Miten tonne ylös pääsen? Koska en osaa käyttää tikapuita, niin miten minä pääsen? Olen tyhmä kilpikonna. Tuolta. Ihan helvedisti taaksepäin. Mä tulin ihan turhaan tän. Quantic Dreamiltä. Eikö niiltä ole tulossa joku Star Wars-peli, joka on... Mä en jaksa yhtään näitä Star Wars-juttuja. Ei totta, Bentleyn rakettispagettijalat. Oi ei. Noit rakettispagetti... Spoiler, noit rakettispagettijaloista ei oo kohta enää yhtään mihinkään. Ai, hits different. I'm sorry. Joo, niin on Dumbletikkari. No ne... Mitä ne julkaisee vuosittaisiin? Dark Pictures-systeemissä. Ne on ollut ihanaa. Joo, Quantic Dreamilta tulossa kuin Star Wars. Nukahdin jo. Mä en itse toi Star Wars IP, ei kyllä. Joka Matti Star Wars-fani, ei tainnut. Ei. Uutis tähtien sodalle. Meillä on omat sodat täällä, niin miksi pitäis tähdissä sopii? No niin. Soditaan nyt täällä nää sodat loppuun ensin. Ei mut... Ei jotenkin se ei... Se lapsena se meidän meni, mut... Ehkä mä jotenkin kasvoin yli siitä. Au. Sai kolmosesta tämän tyylinen pelailu. Hyvin epätodennäköistä. Lego-pelit ei ihan hirveesti. Mä oon pelannut sen Harry Potter Lego-pelin ja läpi. Se oli ihan hauska. Mä oon pelannut ton... Pelannut jonkun verran sitä Jurassic World Lego-peliä, mutta... Ootatko yhtään Hogwarts Legacyä? En. Se ei vaikuta yhtään kiinnostavalta. Et sä ollut jonkin verran Harry Potter-fani? No, mä ne kaikki kattonut. Niin, sä oot ainakin ne kattonut. Et on lukenut. Olen kattonut, mutta en mikä erityinen fani on. Joo, se pelimekaniikka siinä ei vaikuta yhtään mulle kiinnostavalta, siis semmonen, oliko se nyt vähän semmonen... Ja nyt miten sitä kuvailis, minkä tyylinen peli se on. Joo, mä tiedän, mitä niin... sä aiot sanoa. Semmoset pelit eivät yleensä ole minun... Nemotetaan ja... Juu, sellaista ei yleensä... Onko se niinku RPG ehkä? Joo. Kai. Ei oo niinku mun tyylisiä pelejä ollut yleensä. Sen takia ei ehkä se pödderi lähde. Mutta katsotaan, jos ja kun kaikki striimaa ja muuta, niin ehkä mä kokeilen sitä sitten. Se voi hyvin olla. Ja viimeinen Hackerman.
Miten jos tuolta Indiana Jones The Original Adventures, niin se lagaa jotenkin silleen, ettei voi hyppiä tietyssä kohdassa. Joku Lego vai mikä? XD Boy lunasti, mutta voida hörppäämistä, kiitos. Oli ihan hauska tehdä tämmönenkin striimi. Se on ollut vähän erilainen striimi mitä yleensä. Tämmöstä on ihan hauska. Ei tarvii yksi olla. Sitä on ollut mukavan rentoa, vaikka onkin peli harmittava. Täytyy tehdä lisää. Ja meillä on Maten kanssa se We Were Here hajoulutiedossa vielä tässä. Jossain vaiheessa. Kiitos Sinius, kiitos. Kiitos kaikille, jotka on ollut mukana käymässä ja kaikille niille, jotka katsotaan mahdollisesti tulevaisuudessa YouTube-kanavalta. Ihan kiva välillä tämmösiä vähän eri juttuja tehdä. Tehkää tilaa Merille! Spyrot vois kyllä olla hei ensi vuoden projekti, nyt kun puhutaan ja ollaan puhuttukin muistaakseni edellisessä Sly-streamissä. Spyro 1-3 voitais pelailla kyllä läpi. Kun ne on lukittu yläasentoon. Sä voit tuhota ne kaikki ylhäältä. Pitää rämpyttää. Kamu, varo! Sä sait seuraa! En saanut seuraa. Alkaa käymään vitun tylsäks vaan parastella. Tää on kohtaatte läpi. Onko sekin Maten kanssa Spyro? Ei, se on ihan yksin kyllä. Tammikuussa voitais pelailla noita pelejä läpi Spyro ja varmaan se Pokemoni, ehkä se on kyllä pitkä se Pokemoni, mutta kyllä mä sen haluaisin se uusi ja se Switch ja Switchille. Violetti. Vika We Were Here on törky hyvä, ei läheskään niin hermo ja riistävä. Okei. Okay. Kuulostaa hyvältä. Hyvä. Jep, se oli toinen. Ne alkoi olemaan kyllä vähän heavy. Joo, kirpykin on kesken. Joo, kirpykin tää voi. Nyt taitaa olla tarpeeksi kuultu. Joo. Super Mario -fani. En sen suurempi fani kyllä on ollut, mutta... Sekin joskus. Joo, koirat odottelee. Täytyy kyllä koittaa finishaa tän. Kyllä, peruna ollaan. Aika lailla minä olen siis melkein. Matti loppuu. Tai no joo, on Mattikin melkein koko tämän. Hyvä homma. Suuntaan toiselle tasolle ja tee ukkoshyppy telojen päälle. Eiköhän ukkoshyppy. Onko se makoplätsi? Mikä on ukkoshyppy? Makoplätsiä. Joo, mulla on täällä Lanella penattu niitä sitä lautapelijuttuja, sitä Mario Partyä. Se on ollut kyllä hauska. Siitä mä oon ajatellut kyllä, että voitais tehdä joskus siitä joku ihan oma striimi, kun pelataan sitä täys pitkä peli siitä. Siinä menee moti kyllä. Tän Lanella Ville oli niin raivoissa, kun me pelattiin muistuttamatta. Joo. Ville aina suuttuu, jos sanoo silleen, että no niin nyt kaikki härnää Villeen. Se suuttuu aina niin paljon siitä. Oh, se on niin hyvä. Se on hauska. Mario Karttikin on ihan hauska, mutta se on niin hemmetin vaikea. Mä oon enemmän, niin ennen paljon enemmän CTR-miehiä, että se Mario Kartti on ihan äärettömän vaikea. CTR speedrun. Oot sä pelannut sen uuden läpi? Oon. Joo. Sitä uusinta niksu, sitä uusinta partia. Siinä oli tosi paljon niitä mini. Okei. Okay. Vielä Mörillä joku Möripöri tehtävä. Olisiko se sit siinä pikkuinen? Olemme loppusuoralla, doverit. Alle 11 tuntiin oli puhe. Tiukille menee. Se loppufaitti voi kyllä kestää. Se voi kestää.
DevGhosteja en oo Shinsuli voittanut, en. Mario Party Streamin maistus, joo, se vois kyllä olla. Murray, me tarvitaan sun apua tuohon konehuoneeseen pääsemiseksi. On ilo auttaa! Boostislainia kiel käyttämään, voi eikä. Se on ainoa tapa, miten sitä peliä pitää pelaa. Tuota ovea lukittuna. Sun pitää tuhota kaikki kompressorit ja sitten repiä ovi auki käsin. Kiitos Laranen, kiitos paljon. Ja meidän pitää rikkoa noita, right? Joo, pitää heittää tavaraa, niin. Joo. Oi, oi, oi. Tohon. Joo, kaikkea irtaimistoa vaan. Onks sulla niitä jätinvoimia vielä? Ei. Joo, kunnolla. Räjähtääks tuolla, tarviiks se useamman? Useamman. Joo. Vielä yksi. Pitääks mun tehdä tässä jotain? Tässä on joku tämmönen... Meinaaks se vaan, että tohon mun pitää... Eihän mun pidä tehdä tässä enää mitään, vaikka... Tää on kyllä jykevä, tää näppis. Se on oikeesti aika jees. Harmi, kun mä en tarvii näppistä, niin... Uspi C vielä. Juu, se on vitun jees. I like it. Tän voi laittaa oikein kunnolla viimoa siinä setupissa. Jep. Laita siivonis. Hei, viepäs ne rodet, joo. Tää on joku tärkeä. Ei sen voi heittää roskiin. Siis tässä on vieressä toinen, kätevä. Herra jumala, mistä nää spawnas? Laitetaan kaverin tohon. Tää loppui ihan kohta, niin. Älä nyt niitä kavereita heitä. Mä oon heitä tohon. Sitten mä teen sulle joku setupin, mistä kyllä sun peli kuolaa. Voit sä tehdä. Älä kuole nyt. Viimeinen. Kaikki sähkölukut ovat pois päältä. Tule repimään tämä ovi auki. Okei, Möriin voimia tarvitaan, mutta missä? Tule repimään tämä. Tämä on tuolla. Tämä tuo ne. Tässä pelissä on kyllä mulla joystickit kovalla koetuksella. Tulee semmosia tiukkoja käännöksiä tehtyä sun puolella. Mä kyllä vientää ja kientää. Tännekin olisi varmaan ollut nopeampi reitti, mutta tää on nyt semmonen reitti, minkä mä koen, että mä tiedän. Mä pääsen tällä ehkä. Thank you. Pitää flippas tälleen. Oho. Se soi. Mitä sieltä tapaa? Tietäisitte vaan, te ette näe sitä vielä. Mä oon tätä kikkaleilla.
ei pii. Sieltä tulee semmonen laaserikaveri. Ei kun mun piti vaan avata, että ei enää rikko. Lol. Tyhmä etto. Toiva. Right. Koska Matti ei enää jaksa pelaa, se on saavuttanut kaiken paitsi kerännyt esiin pullot. Niin tota, me siirrytään uuteen. Turvajärjestelmä. Ensin sun pitää päästä huoneen toiseen päähän ja hypätä toiseen kerrokseen päästäksesi konehuoneen ohjauskeskukseen. Mites tää toimi? No ei ainakaan noin. Tänne päin. Liikkuuks tää seinä eteenpäin? Niin se liikkuu, se on vaan niin hidas. Raivostuttavaa ehdittimistä. Sub 11 hoplea se. Jos average oli 15 tuntia, niin se olisi aika kova, että saisi alle sen. Jaiks. Ja mä oon hengissä. Miten mä en oo kärtsänyt toista kertaa vielä? Saha saa ohuten painollaan nää. Suomalaisena mulla on tää sahan toiminta hallussa, kun paperiteollisuus on niin iso. Tuli vähän kaukaa, että... Se tästä moottorista! Se siitä mosasta. Mosanen. Olisiko se siinä? Are we getting there yet? Kuin onnen potkusta, tarkastaja Fox sai minun yhteyden. Matti tossa rupes siivoilemaan ja purkaa sen sieltä. Hän tietää tilanteen, mikä seuraa, jos Glocklaa muuttuu kuolemattomaksi. Ja hän päätti auttaa meitä sen robottilinnun tuhoamisessa. Sly 1 on vaan vähän erityylinen peli. Joudut aloittaa alusta tyyppisesti, vähän niinku Crashissa, ellei sulla ole checkpointteja ja tommosia. Siihen pitää asennoitua ihan eri tavalla kuin näihin. Siihen oli tosi vaikea hypätä siihen peliin, kun oli pelannut 2, 3 ja 4. Jos mä olisin aloittanut siitä Sly 1 tietämättä mitään tästä pelisarjasta, se olisi varmasti ihan eri kokemus. Mut se on ihan kiva se Sly 1, mun mielestä, vaikka englanniksi onkin. Siellä on ne pari aika vaikeeta tehtävää, se krokoneito laulaa ja lalla. Se on aika heavy. No, tiedätte kyllä! Se on aika heavy. Heavy. Alright, 1000 katsoja. Kiitos kaikille. Me vedetään täällä viimeisiä juttuja. Onko se siinä? Ihan pikkuhiljaa. Tornin huipulle. Tämä liittyy tähän asuun, jonka pakotit pukemaan. Se on koeluontoinen megahyppyreppu. Painamalla R2 näppäintä sä hyppäät korkealle, joten varo. Okei, kuulostaa hauskalta. Eli YK-koneet onne kaikkialle halutaan. Mistä sinne mentiin? Eikö se oli ihan vaan tästä? Matt, onko se vaan tästä? Sun pitää lyödä siihen kaiteeseen reikä. Ai niin, tehdä reikä. Okei, okay, joo. Thanks.
Moro ketku, kiitos todella paljon. Tulee loppusuoralla, ton jälkeen on pika tehtävä. Jep. Hello ketku, kiitos todella paljon. Tervetuloa ystäväiset seuraamaan viimeisiä tuskallisia hetkiä tässä videopelissä. Olemme läpäisemässä tämän. Toivottavasti oli hyvä live. Kiitos ketkulle useista raideista jo viime aikoina. Arvostan kovasti. Sama juttu. Oh. Tänk. Mun lempi striimää. No. Kiitos. Kivasti sanot. Miten te pelasitte? Ihan tässä vallan punaista. En pelannut Ani. Nintendo 64 ei ollut kellään kamuttimellä. Kamuksi. Nobody had it. Oh no. Oh no. CS aina. Eikö ikinä mitään muuta? Never ever anything else. Mutta ei siinä, saa pelata semmoista, mikä tuntuu kivalta. Kiitti, Donaldi. Right. Tässä tuli muuten joskus, muistatteko? Mietittiin, että pääseekö tästä. Ei päässy. Ah, come on. Tätä pitkin pystyi juoksemaan, right? Tästä. Tälle, joo. Kyllä sieltä keinot löytyi. Kenellä vielä PS2-konsoli? Itellä ainakin porasta voi ostaa tietyn peliä ja pelata. Joo, kyllä muut löytyy. Meillä on täällä toimistolla ja mulla on himasta aina. Molemmat on mun. Löytyy. Mitä sulla on kaksi? Mulla on semmonen slimmik. Sitä ei lasketa. Mulla on se originaalikin, se minkä mä sain, kun mä sain joululahjaksi. Sitä voi Sani pelata ihan emulaattorilla, noin Nintendo 64 vissi onnistuu emuloida ihan helposti. Joskus täytyy varmaan siihenkin maailmaan löytää tiensä. Last quest. Here we go! Pitäisikö laittaa ennustus monta yritystä? Voidaan laittaa ennustus. Niksu monta yritystä menee bossissa. 1, 2, vaikka 4 ehkä. 5-6. 7-8, 9 plus. Se on vaikea bossi siis mulle, tosi vaikea. Mut voi mennä ihan kahdellakin, tai voi mennä oikeesti yhdelläkin, jos käy. Jos mä nyt muistan yhtään mitä. Ota hetki, et se ennustus. Joo. Tehtävä, että se alkaa heti. Joo, nyt ennustus avataan tähän vielä niille, jotka kattoo liven. Ja niille, jotka kattoo jälkilähetyksenä YouTubessa tai Twitchissä, niin leikkiin mukana tässä. Montako kertaa etu dead. Boss fight, peli vika fatti. Laitan paussin hetkeksi ton ajan. Mun ainoa tavoite on siis päästä tää läpi alle 11 tuntiin tää peli. Aa, niin totta, Nintendo Switchilla online-jäsenys voi pelaa ilmassa monia retropelejä, mutta onkohan siellä noit just jotain tämmöstä banjoa ja noita. Ja mä kävin myös pullat tästä pöydältä, siivoon oman jälkeni. Oh, all right.
ennustustulokset ovat täällä. Mitä veikattiin eniten? Eniten veikattiin 4-6. Pitääkö tulla kouluttaa sua sitä? Ei sun tarvi kouluttaa. Kyllä mä laitan tän 20 osalta. Hihat ylös. Kerrankin flirtti sikseen. Meneekö alle 11? Aika kintaalla. Älä Matte Seli. Aika kintaalla on. Eikä tuo ollut flirttiä. Hetki meni löytää ampumisnappi ensinnäkin. Hyvä alku. Okei, ei oo Venus Egal. Maista tuota Niila. Ei oo Venus Egal chat, ei oo Venus Egal chat. Ehkä onkin, I don't know. Tuo herättää huomiota. Näihin on ma... Jep, jep. Älä lopeta, ammut hyvin. Näitä piti ampua useamman kerran. Niila. Oh no. Yritä osua! Mä yritän! Koita lennätä, tiedätkö Carmen Laida, se on sun vika, jos me sä lennät tätä sun kopteriin huonosti. Me osumme siihen! Oliks tolla sen silmien välkkymisellä mitään vaikutus mihinkään? Mitä? Kikkailenko? Kikkailen. Joo, yritän ettei se kuumene. Noniin, se oli siinä. Sori. Joo, siis niin. Onko sillä väliä, kun sen silmät välkkyy? On. Silloin kannattaa ampua. Kun ne välkkyy, niin se lataa semmoista ampua. Joo, joo. No niin. Pitää ampua sitä sen. Joo, näin mä muistelinkin. Mä en ollut ihan varma. Noniin. Kuumeni heti. Me osumme siihen! Me osumme siihen. Okei, ei mennyt ekalla. Menee tokalla. Eka runi se kusi, koska Matte puhui mulle sitten, että mä joudun ottaa. Joo, se oli Maten pika. Joo, mä syyn. Miten niin en osu tuohon? Kuumeni, kuumeni, kuumat paikat. Vähän niinku Mate Snapis tänä. Jatka vaan, me voitamme! Ikävää. Se silmä tilkkuu. Mä otan sen takia osuman. Mä murenin sitten sen silmiä. Kurjaa. Sit se ampuu. Nyt päästiin näihin renkaisiin. Eiks niihin pitänyt ampua, että ne aukes? Joo, joo. Joo, kyllä. Sit sen undoo sen, jos saa mut uudestaan. Sitten, hei, vittu, miten näin... Tää on vitun vaikea. Et tule todella vaikea haaste. Kurjaa. Kurjaa. Pitää... Toi ei auta yhtä, että se nalkuttaa. Pitää keskittyä! Vittu oikeesti. Anteeksi. Tää ei mene kyllä täällä tokallakaan. En oo vieläkään varma, onks tää käänteisyys hyvä juttu vai ei. Not still not sure. Arvon Clockwork silmiinen on hemmetin vaikea tähdätä. Jäppä! Kiitos. Mä oon yhdestä hitistä pois. Älä lopeta! Ammut hyvin!
ei, ei, käänteinen ohjaus, 6. Mä en vieläkään tiedä, mitä mieltä mä oon siitä, mikä asetus olisi paras. Joo, no, no ok, nyt sen silmät vilkkuu. Mä uskalla ampua. Niin. Mä uskalla ampua silloin, kun noi kehät on tossa, että mä teen niistä epäportteja. No niin, 3. Tää on vika bossi, joo. Enää raketit pitäisi ottaa kyllä vähän jo aikaisessa vaiheessa pois pelistä. Muuten käy näin, että ne tulee oikeasti ihan iholle ja mä en pysy enää perässä. Final boss. Come on. Lockberg. Ihan hullu homing missile. Lockberg vetää muovi ihan just. Kaksi kertaa noit. Jos osuis. Älä lopeta! Ammut hyvin! Yritän vaan cancella sen. Cancel-kulttuuri on vahva slice. Yritän vaan cancellata sen punaisen katseen. Hyvin ammuttu! Näitä on mahdoton trackata näitä. No niin, laitas niitä rinkuloita tulemaan, niin päästään siihenkin pahamaineeseen osaan. Nyt se ampuu sitä. Yritän cancellata. Ehdin vielä cancellaamaan sen isku, mitä ei tyyli pysty dodgeamaan mitenkään. No sieltä tuli toi. Pahalt näyttää. Erittäin pahalt näyttää. Sain estettyä sen. Hei, please, please, please. Noin. Tää on raivostuttava bossi oikeesti. Vaikee. Maista tuota, Niila. Nyt ammuttiin silmiin, mut riittikö? En tiedä. Oh no! Ja nopeasti! Näin siinä käy, kun ampuu tuota clockworkia silloin, kun noin renkaat on tossa, niin... Tai nää kannattais tälleen ennakkoon tästä. Ei pysty. Noni. Jatka vaan! Okei. Okay. Boom. Tähtiportit avat. Yes. Ihan inanen stressi tossa. Tää ois ollut kyllä mulle varmaan lapsena mahdoton. Tää on varmaan ollut monille lapsena vaikea kohta kyllä. Hyvä. Hyvältä näyttää! Okei, nää on nyt secured. Mä uskon vaan ampua ennen kuin mä oon noista läpi noista renkaista. Menee ihan sikana aikaa. Mä oon ihan varma siitä, että mä en saa tähän niinku... Mä ammun nää vahingossa nää kehykset kiinni, just käy näin. Oh shit, nyt on oikeesti tosi tiukilla. Okei, yksi portti selätetty, sieltä tulee tommonen punainen paholainen. Oh! Pyhennet. Nyt on... Ei tarvi ihan loppuun asti. Yes. Se oli lähellä. Se oli 4. yritys. 4. Aika vaikea toi kyllä on mulle. Todella vaikea. Se oli 4 yrkällä. Onko se muka 3. vasta? Eikö se ollut 4? Onko se 3? Joku täytyy tarkistaa tää asia. Mun mielestä se oli 4. Kyllä se oli mun mielestä 4. 3. sanoi kaikki, jotka äänesti 3. Ehkä se oli sit 3. Ehkä se oli 3. En mazi. Se on täältä sähköpostia asista.
että kuolen näin! Akun sisällä! Mä vaan tiesin! Akun sisällä kuolema. Ikävä tapa lähtee, Bentley. Pitikö? Joo, piti toi skipata. Mihin sitten? Mihin sitten? Tonne. Niin, eikö tää kuulu muuten siihen bossiin? Totta. Eli nyt mä oon kuullut neljästä sitten. Eiks tää lasketa muuten bossiin? Ei. Kyllä tää lasketaan bossifightiksi. Hetkinen! Ihan viime hetkellä sitten. Voi olla totta. Se varjo vaan niinku lähti. Mä luin chatti! Okei. No, se oli viides. Tai tää on viides. Eiks tää on bossifightia vielä? Onhan tää, koska tässäkin voi kuolla ja niin poispäin. Niin. Tähän ei oo pitänyt. Pitää hakata vielä sitä, mutta... se on sun striimissä päätetty. Mä sanoisin, että se olisi toi edellinen. Okei, sitten. Sitten me voidaan sopia, että se on se kolmas. Siis kaikki on sitä mieltä, että... Auttaisiko joku? Nyt kusi. Pääseekö täältä? Tänne, onks mulla edes oikea suunta? Mä eksyin tässä viimeksikin. Olkoot, se oli kolmella se edellinen. Se oli siitä. Se oli se edellinen. Mennään sillä. Ei lasketa. Okei, refundatkaa pisteet. Kuka ei saa pisteitä? Tää on just tätä, kun ennustellaan ja miten saa. En mä muistanut, että se oli tää. Tääkin voi laskea. Ennustuksen tulos. Okei, se meni kuitenkin. Ei palautettu pisteet. Hyvästi. Riot. Vihaisia ihmisiä. Okei, Matti, mihin tässä pitää mennä? Siihen. Tähän. Joo. Tähän. Sitten. Sitten siihen levylle. Joo. Tähän. Sitten tonne. Joo, tuolla se klokkiverkki onkin. Joo. Mä hyperventiloin. Antakaa paperipussi. Ei se, sun pitää vaan päästä sen lähelle. Okei. Okay. Haluatteko selkäänne? Joo, mä sain kaikki aarteet ja sit itseasiassa mä keräsin myös noi kaikki power-upit tai ne abiliteetit, vaan miskä niitä sanotaan. Eikä mikään ole muuttunut. Ole rohkea kuin vielä voit, Cooper. Mulla ei ehkä ole vihasta kumpaa, vaan kuolemattomuutta. Sit on aika kauan, kun mä läpäsin tän. On muuten aika tiukilla toi 11 tuntia. Mitä tässä piti tehdä? Sun pitää mennä siihen siihen se olkapäälle vähän. Ei keskelle, vaan siihen... Tähän. Siihen. Vähän lähemmäs. Onks tässä joku paikka, missä se seisoo? Täh? Onks joku siis joku... Tossa nyt. Siinä. Okei. Okay. Ei oo mitään semmoista, missä se niinku on kiinni. Ei. Etsin siivellä ja... Okay. Se kuoli. Check. Okei. Kyllä. Matti oli siis mua 2,5 tuntia nopeampi. Melkein. Aika paljon loppuun. Jep. Näis loppukentis meni mulla ihan helvetisti aikaa. Se liikkuu yhä. Se varmaan riittää alle 11. Se kuulostaa hänen voimiensa lähteeltä. Yrität skipat. Yritän yhä edelleen 11 tunnin jälkeen. Mä avaan sen nokan, että Bentley voi pistää rattaliksi pommeilla. Eiks mä vaan mäiskii sitä? Nostat.
Tää on world record. Vedit nopeammin kuin average. Totta, totta. Sitä mä en kyllä ymmärrä, miten se on 15 tuntia average. Kyllä sä saat aika hemmetin hitaasti pelata. Musta tuntuu, että sinne ei ole vaan submitattu niitä aikoja hirveästi. Sinne sivustolle, sinne How Long To Beatiin. Niin. Tää on niin vanha peli. Nykyään jengi submittaa vaan ja ainoastaan näitä speedrun aikoja. Okay. Siihen naatte. Yhä vihasiruni, ette voita minua, itinä! Niin, jos kerää pullot, jos siihen on laskettu se, niin sit mä ymmärrän sen kyllä. Lähdetään täältä! Se räjähtää! Sad moment. Lasini! Rip Bentsukka Benar, ohi on. Kanna mut, ne rakettispagetti tassut meni lopullisesti. Rakkuspagu tassut. They are gone. Ja... No, voit sä tää katskenen laskee siihen? No. Ja siellä me oltiin, tien päässä. Claw Gang oli kukistettu ja Clockworkin osia oli maassa pitkin poikin. Pitkins and poikins. Ne olivat kuin uusia. Kuin mitään ei olisi tapahtunut. Koska meet Big Brotherin pääskään laatien suhteellut on rakennut. Ikki. Ampuakseen itse Clocklaata. Ei oo kyllä mulla mitään suhteita siihen, että mä voisin vaikuttaa castingin päätöksiin. Sori. Ja niin kaikki oli ohi. Ilman ydinosaa, Clockworkin olennaista keskuspalaa, mitään ei ollut jäljellä. 2 tuntia 26 minuuttia, mä olin nopeampi. Osat ikääntyivät silmiemme edessä, kuin aika olisi viimein saanut linnun kiinni. Alle 11 tuntia oli se. Jos nyt katsotaan tää, niin varmaan menee just 11. Lopputekstit alkaa. Keike, kiitos kaikille. Ei enää koskaan uhkaisi minua tai lapsia. Osta pystyy aika helposti ite lähtee, nyt kun on tommonen tasainen numero, mitä lähtee tavallaan jahtamaan. Jos vaan muistas noin kaikki, missä tehtävät on ja mä tajusin, että me ei päästäisi karkuun. Sais niitä ekalla monia, niin joten mä pystyisin tostakin niinku slim trimmaamaan legit 40 minuuttia linnalta. Pois. Vedät koreaksi, niin sit on nopeamman katskenet. Yllätyksekseni, shokikseni, näin, että he jättivät tavaransa jälkeensä lähtiessään. Haavat olivat syvemmät kuin kuvittelin. Heitä todella sattui. Bentley ihan dead. Parka. Karmeliton vanha yksikkö saapui pian. Hänen nimensä puhdistettiin ja hän sai jopa ansaitsemansa ylennyksen. Se voi sanoa, että se on 11 tuntia. Mm, matka päämajaan alkoi hiljaisuudella. Kun me yritettiin lukea toistemme ajatuksia. Kun hän tajusi napanneensa muutamalla sekunnilla kyllä rentoutui, ja me alettiin puhua. Ei lasketa. Pitää siis koittaa pelata uusiksi saaletta nyt. Seikkailuista. Vaihdettiin tietoja ja jopa me jatketaan kakkosta. Uusi yritys. Alettiin puhua. Alle 10 tuntia eetuusta ja musiikista. Ihan kuin ensi treffeillä. Hän jopa näytti viinipulloa, jonka oli säästänyt pidätystäni varten. Mun sydän pomppasi kurkkuun, kun hän tajusi, että lyhyt lentomme oli kestänyt jo pari tuntia. Sen mä tajusin, kun näin Eiffeltornin vilahtavan ohi 17 kertaa. Hän meni kysymään pilotilta, mitä oikein oli runin aikaa lopetettu ja joo. Näköjään mun kamut olivat käyneet jättämässä mulle läksiäislahjan. Liidellessäni karkuun yön viimassa, kuulin kaukaa Cooper! Löydän sinut, Cooper! Hihihoho. Joo. Koska kolman? Eikin. Kiitos kaikille. Nähdään pian. Nähdään pian. Koukkuhäntä. Koukkusteri, hamsteri. Kiike. 11 ho. Kiitos. Tää oli mun eka kerta, kun mä yritän ilman, et keräilee mitään. Kerätty hirveästi kolikoilta. Hädin tuskin niihin pari pakolliseen. Varmaan saisi trimmattua kyllä kymppiin, jos tuoreella muistilla ottaisi uusiksi. Tulisi tehty kyllä varmaan samoja virheitä uudestaankin. Semmoisia esim. Tuossa tokavikas kentässä. Lähin sieltä tornista pois, vaikka siellä olisi ollut toinen tehtävä. Jos säästänyt heti pari minsaa ja tommoista. Kiitos. Kiitos Slaikku. Sliders. Ehkä
sit vuoden kahden päästä uudestaan. Emme. No äänialertit ei tarvitse kuulua, koska mulla ei ole tässä sitä laajennusta ladattuna, pahoittelutkaan, mutta saatte pisteet takas niistä. Ei kai siinä. Kiitos paljon. Hieno vuosi takana. 24 pidettiin tossa ja... Hyvää uutta vuotta munkin puolesta kaikille. Monta peliä pelattiin läpi. Ja ei kai siinä vaikea lopettaa, joten nyt mä vaan lopetan. Nähdään tyypit. Kiitos Matti. Kiitos teille. Kiitos. Moi moi.